Oli kylmä aamu Helsingissä, kun virka-auton ovi kävi kiinni pehmeällä, kalliilla naksahduksella. Auton kyljessä loisti valtion tunnus. Takapenkillä istui mies, jonka piti tämän virka-auton mukana kadota politiikasta lopullisesti. Mutta juuri tuona aamuna, juuri tuossa autossa, alkoi tarina, joka muuttaisi koko Suomen poliittisen historian. Sillä mies takapenkillä ei aikonut kadota mihinkään. Hän aikoi rakentaa armeijan. Ja hän aikoi tehdä sen verovaroilla, hitaasti, järjestelmällisesti, aivan niiden silmien edessä, jotka luulivat haudanneensa hänet hallinnon papereiden alle. Tämä on tarina siitä, kuinka yksi ainoa virkanimitys, joka oli tarkoitettu poliittiseksi hautakiveksi, muuttui salaa kapinan päämajaksi. Tämä on tarina kaksoispelistä, jota pelattiin tulliviranomaisen työhuoneessa, valtion maksaman polttoaineen voimalla ja valtion maksaman puhelimen kautta. Ja ennen kaikkea tämä on tarina miehestä, joka osasi kääntää jokaisen häntä vastaan suunnatun iskun omaksi aseekseen. Hänen nimensä oli Veikko Vennamo. Pysähdy hetkeksi miettimään, mitä todella tapahtui. Maan mahtavin mies, tasavallan presidentti, halusi raivata kilpailijansa tieltään. Hän ei voinut tehdä sitä väkivalloin, ei vankilalla, ei maanpaolla. Tämä oli laillisuuden maa, parlamentaarinen demokratia, jossa kaikki tehtiin sääntöjen mukaan. Joten hän valitsi vanhimman ja ovelimman keinon, mitä valtaa pitävät tuntevat. Hän ylensi vihollisensa. Hän antoi hänelle arvonimen, työhuoneen, palkan ja viran, joka näytti kunnialliselta, mutta sitoi kädet. Hän luuli ostaneensa hiljaisuuden, mutta hän erehtyi pahemmin kuin koskaan elämässään. Ennen kuin menemme syvemmälle, on ymmärrettävä yksi asia. Veikko Vennamo ei ollut köyhän kansan poika, vaikka hän puhui köyhän kansan äänellä. Hän syntyi 11. päivänä kesäkuuta vuonna 1913 Jaakkiman pitäjässä, Laatokan Karjalassa, paikassa, joka ei enää kuulu Suomelle. Hän kasvoi vauraassa kodissa. Hänen taustallaan oli pankinjohtajan perheen turvattu asema, kirjat, koulutus, mahdollisuudet, joista valtaosa hänen tulevista kannattajistaan saattoi vain uneksia. Tässä piilee ensimmäinen kaksoispeli, ensimmäinen naamio. Mies, joka eläisi historiaan unohdetun kansan puolustajana, oli itse syntynyt aivan toiseen maailmaan kuin se kansa, jota hän puolusti. Hän opiskeli lakia. Hänestä tuli varatuomari ja myöhemmin lakitieteen lisensiaatti. Oppinut mies, joka tunsi pykälät ja osasi käyttää niitä. Tämä koulutus olisi vielä ratkaiseva, sillä kun valta yritti haudata hänet virkamiehen kaapuun, juuri lakimiehen tarkka silmä auttoi häntä löytämään ne aukot, joiden läpi kapina pääsisi virtaamaan. Hän tiesi tarkalleen, mikä oli sallittua ja mikä kiellettyä. Ja hän tiesi vielä paremmin, kuinka kävellä juuri sen rajan tuntumassa, jota kukaan ei voinut osoittaa rikkomukseksi. Sodan jälkeen Suomi oli haavoittunut maa. Satoja tuhansia ihmisiä oli menettänyt kotinsa, kun Karjala luovutettiin itärajan taakse. Nämä ihmiset olivat juurettomia, kodittomia, peloissaan. Heidät piti asuttaa uudelleen. Heille piti löytää maata, taloja, tulevaisuus. Ja juuri tämän jättiläismäisen tehtävän johtoon nousi Veikko Vennamo. Hänestä tuli maatalousministeriön asutusasiainosaston päällikkö ja ylijohtaja. Hän vastasi siitä, että 400 000 siirtokarjalaista saisi uuden alun. Kuvittele se määrä. 400 000 ihmistä, kokonainen kansanosa, jonka kohtalo lepäsi yhden miehen pöydällä. Tässä virassa Vennamo oppi jotakin, mitä hän ei koskaan unohtaisi. Hän oppi, että kiitollisuus on poliittista pääomaa. Jokainen perhe, joka sai maatilan, jokainen evakko, joka sai katon päänsä päälle, muisti sen miehen, jonka allekirjoitus oli paperin alla. Kerrotaan, että Vennamo huolehti tarkasti siitä, kenen nimi näkyy missäkin paperissa.
kun päätös oli myönteinen, kun perhe sai maansa. Allekirjoittajana oli usein Vennamo itse. Kun vastaus oli kielteinen. Kun haave murskattiin, paperin allekirjoitti joku toinen virkamies. Näin yksinkertaisesti, näin ovelasti syntyi mielikuva miehestä, joka antoi, mutta ei koskaan kieltänyt. Näin syntyi tuleva johtaja keskellä hallinnon harmautta. Mutta tässä kohtaa astuu kuvaan toinen mies. Mies, jota emme saa esitellä vihollisena. Vielä emme. Esittelemme hänet sellaisena, kuin hän tuolloin näyttäytyi monille. Lahjakkaana, voimakkaana, tulevaisuuden valtiomiehenä. Hänen nimensä oli Urho Kekkonen. Hän oli samasta puolueesta kuin Vennamo, Maalaisliitosta. He kävelivät pitkään samaa tietä. He istuivat samoissa kokouksissa, jakoivat saman aatteen, hymyilivät samoille valokuvaajille. Kukaan tuolloin ei aavistanut, että näiden kahden miehen välille kasvaisi vuosikymmenten katkeruus, joka repisi koko maan poliittisen kentän kahtia. Sillä jo varhain heidän välinsä rakoilivat. Sanotaan, että Vennamo oli alusta asti vaikea Kekkoselle. Hän ei taipunut, ei nöyristellyt, ei suostunut olemaan kenenkään apupoika. Kerrotaan, että Kekkonen yritti useaan otteeseen järjestää Vennamolle viran, joka olisi vähemmän vaativa, vähemmän näkyvä, vähemmän vaarallinen. Asutusasiain osaston johto oli yksi tällainen sivuraide. Mutta Vennamo teki sielläkin politiikkaa. Hän käänsi jokaisen tehtävän omaksi näyttämökseen. Hän oli, kuten myöhemmin sanottiin, kivi Kekkosen kengässä koko poliittisen uransa ajan. Ja kivi, jota ei saa pois kengästä, alkaa ennen pitkää hiertää verillä. Tässä on ensimmäinen suuri kysymys, johon palaamme yhä uudelleen. Jos kaksi miestä nousee samasta liikkeestä, samasta aatteesta, samasta puolueesta, mikä saa heidät kääntymään toisiaan vastaan niin syvästi, että koko valtakunta jakautuu heidän viholliseksi tai liittolaiseksi? Mikä siemen kylvettiin noina varhaisina vuosina, kun he vielä hymyilivät samoissa valokuvissa? Kelataan eteenpäin. Vuosi oli 1956. Suomi valitsi presidenttiään, ja se vaali oli yksi maan historian dramaattisimmista. Ratkaisu syntyi äänin 151 vastaan 149. 2 äänen ero. 2 ainoan äänen ero ratkaisi, kuka johtaisi Suomea seuraavat vuosikymmenet. Voittaja oli Urho Kekkonen. Ja siitä hetkestä alkoi kausi, jota monet myöhemmin kutsuisivat yhden miehen ajaksi. Ajaksi, jolloin yhden ihmisen valta kasvoi suuremmaksi kuin kenenkään ennen. Vennamolle tämä tappio oli enemmän kuin tappio. Se oli käännekohta. Samana vuonna hän oli pyrkinyt myös oman puolueensa Maalaisliiton puheenjohtajaksi. Hän hävisi senkin taiston. Ja kun mies häviää sekä valtakunnan että puolueen johtotaistelut, hänellä on 2 vaihtoehtoa. Hän voi nöyrtyä, vetäytyä, hyväksyä asemansa hävinneenä. Tai hän voi tehdä jotakin, mitä kukaan ei odota. Vennamo valitsi jälkimmäisen. Hän alkoi suunnitella eroa. Hän alkoi suunnitella omaa puoluetta. Hän alkoi suunnitella kapinaa. Vuonna 1959 Veikko Vennamo erosi Maalaisliitosta ja perusti oman puolueensa, Suomen pientalonpoikien puolueen. Se oli pieni, se oli köyhä, se oli marginaalinen. Sillä ei ollut rahaa, ei koneistoa, ei valtakunnallista verkostoa. Vastassa oli koko vakiintunut puoluekenttä, lehdistö, joka ei häntä rakastanut, ja ennen kaikkea presidentti, jonka valta kasvoi vuosi vuodelta. Kuinka tällainen mies, ilman varoja ja ilman tukijoita, saattoi koskaan haastaa järjestelmän? Tässä piilee koko kertomuksemme arvoitus, ja vastaus löytyy paikasta, jota kukaan ei osannut epäillä. Sillä juuri kun Vennamon poliittinen tähti näytti sammuvan, tapahtui jotakin, joka näytti päätäpäin hänen lopulliselta tappioltaan.
Hänet siirrettiin pois entisestä virastaan. Hänen vanha asemansa asutusasioiden johdossa lakkautettiin. Ja sitten, vuonna 1960, hänelle annettiin uusi nimitys. Hänestä tehtiin tullineuvos. Hänet siirrettiin tullihallituksen tili- ja talousosaston päälliköksi. Arvokas titteli, kunniallinen virka, hyvä palkka ja työhuone, joka oli kaukana eduskunnan saleista ja vielä kauempana kansan kaduilta. Päältä katsoen tämä näytti palkinnolta, mutta ne, jotka osasivat lukea politiikan hiljaista kieltä, ymmärsivät heti. Tämä ei ollut palkinto. Tämä oli hautaaminen. Vihollinen oli ylennetty pois tieltä. Hänet oli pakattu virkamiehen pukuun, sidottu työpöytään, haudattu tullihallituksen käytäville. Eikö juuri nerokkaat vallankäyttäjät hoitavat ongelmiaan? He eivät tapa vihollistaan. He antavat hänelle viran, josta ei voi kieltäytyä, ja katsovat, kuinka tämä hitaasti unohtuu. Mutta mitä jos kaikki olikin toisin? Mitä jos juuri tuo arvokas virka-auto, juuri tuo virkahuone, juuri tuo valtion maksama asema antoivatkin Vennamolle täsmälleen ne työkalut, joita hän tarvitsi? Mitä jos hauta osoittautuikin linnoitukseksi? Tähän kysymykseen meidän on nyt sukellettava, sillä siinä piilee koko tarinan kaksoispohja. Ajatellaanpa tarkasti tullineuvoksen asema todella tarkoitti. Se tarkoitti virka-autoa, joka vei minne tahansa. Se tarkoitti polttoainetta, jota ei tarvinnut maksaa omasta taskusta. Se tarkoitti puhelinta, kirjoituskonetta, sihteerin apua, työhuonetta, johon kukaan ei kysynyt asiaa. Se tarkoitti säännöllistä palkkaa, joka turvasi perheen toimeentulon silloinkin, kun puolue ei tuottanut penniäkään. Toisin sanoen se tarkoitti kaikkea sitä infrastruktuuria, jota nuori, köyhä oppositiopuolue ei mitenkään olisi voinut itse hankkia. Ja kaiken tämän maksoi veronmaksaja, tietämättään vuosi toisensa jälkeen. Kuvittele tilanne. Päivisin mies istuu tullihallituksen työpöydän takana, tarkastaa tilejä, hoitaa virkaansa moitteettomasti. Mutta illalla, viikonloppuna, virkamatkan varjolla, sama mies istuu virka-auton takapenkillä ja kiertää Suomea. Hän puhuu maaseudun pikkutiloilla, hän istuu keittiönpöytien ääreen. Hän kuuntelee unohdettujen ihmisten valituksia, niiden, joiden koulut suljettiin, joiden kaupat hävisivät, joiden elämä kurjistui, kun suuret kaupungit kasvoivat pienten kustannuksella. Ja jokaisessa keittiössä hän kylvi saman siemenen. Hän sanoi, että teidät on unohdettu. Hän sanoi, että joku on syyllinen. Hän sanoi, että se joku istuu Helsingissä, hyvin syöneenä, hyvin puettuna, välittämättä teistä. Tästä syntyi sana, joka jäi elämään suomen kieleen. Rötösherra. Sana, joka tarkoitti vallassa olevaa, joka rikastuu kansan kustannuksella, joka ei piittaa laeista yhtä paljon kuin tavallinen ihminen. Vennamo otti tämän sanan aseekseen ja heilutti sitä kuin miekkaa. Hän ei tarvinnut suuria mainoskampanjoita. Hän tarvitsi vain yhden sanan, joka osui maaliin. Ja se osui. Se osui kerta toisensa jälkeen, suoraan vallan sydämeen. Mutta kysykäämme rehellisesti. Eikö tässä ole syvä ristiriita? Mies, joka tuomitsi vallan väärinkäytön. Mies, joka huusi rötösherroista, käytti itse valtion virka-autoa, valtion polttoainetta ja valtion työhuonetta oman puolueensa rakentamiseen. Kuka oli tässä asetelmassa todellinen kaksoispelaaja? Oliko hän kansan tribuuni, joka käytti järjestelmän omia työkaluja sitä vastaan, kuten ovela sissi käyttää vihollisen asetta? Vai oliko hän itse juuri sellainen mies, jollaista hän muita syytti olevan? Tähän kysymykseen ei ole helppoa vastausta, ja juuri se tekee tästä tarinasta niin kiehtovan. Sillä tässä kohtaa on syytä ymmärtää myös vastapuolen logiikka. Kekkonen ei ollut tyhmä. Päinvastoin, hän oli aikansa terävin poliittinen pelaaja.
Miksi hän siis salli tämän kaiken? Miksi vihollinen sai pitää virka-autonsa ja työhuoneensa vuodesta toiseen, vaikka oli selvää, mihin hän niitä käytti? Tähän on monta mahdollista vastausta. Ehkä viran lakkauttaminen olisi näyttänyt kostolta ja lisännyt Vennamon kannatusta entisestään. Ehkä laki suojeli virkamiestä niin, ettei häntä voitu noin vain erottaa. Tai ehkä, ja tämä on tarinamme synkin mahdollisuus, Kekkonen aliarvioi vastustajansa täydellisesti. Hän luuli ostaneensa hiljaisuuden, mutta oli todellisuudessa rahoittanut kapinan. Pidä mielessä yksi kuva, kun jatkamme matkaa. Kuvittele se virka-auto pimeällä maantiellä. Ikkunoista näkyy pelloilta nousevaa sumua. Takapenkillä istuu mies, joka tietää tarkalleen, mitä on tekemässä. Hänen edessään on Suomi, joka on väsynyt vanhoihin herroihin. Hänen takanaan on presidentti, joka luulee voittaneensa. Ja hänen mukanaan, näkymättömänä, mutta läsnä jokaisessa polttoainelitrassa, kulkee veronmaksajan raha. Tästä asetelmasta kasvaisi liike, joka mullistaisi koko suomalaisen politiikan. Mutta kuinka pieni puolue ilman rahaa todella muuttui voimaksi, joka pakotti koko maan kuuntelemaan? Kuinka yksittäisistä keittiönpöytien keskusteluista syntyi 18 kansanedustajan armeija? Ja mikä hinta tästä kaikesta lopulta maksettiin? Ei vain veronmaksajille, vaan miehelle itselleen. Näihin kysymyksiin meidän on seuraavaksi etsittävä vastausta, kerros kerrokselta, paljastaen sen kaksoispelin, jota pelattiin valtion kustannuksella ja kansan nimissä. Palatkaamme vielä syvemmälle niihin vuosiin, jotka tekivät Vennamosta sen miehen, joka hän oli. Sillä jotta ymmärtäisimme kaksoispelin, on ymmärrettävä, mistä se kasvoi. Eikä mikään selitä Vennamoa paremmin kuin se valtava työ, jonka hän teki sodan jälkeen. Kuvittele Suomi vuonna 1945. Maa oli selvinnyt sodista, mutta hinta oli ollut kova. Karjala oli menetetty. Sen myötä satoja tuhansia ihmisiä oli joutunut jättämään kotinsa, peltonsa, kirkkomaansa, koko elämänsä rajan taakse. He tulivat länteen tyhjin käsin, peloissaan, vailla varmuutta huomisesta. Heitä oli 400 000. Kokonainen kansa juurineen revittynä irti. Tämän kansanosan asuttaminen oli yksi nuoren tasavallan suurimmista koettelemuksista. Sille oli löydettävä maata, taloja, työtä, tulevaisuus. Ja kaiken tämän keskellä, johtopaikalla, istui Veikko Vennamo. Maatalousministeriön asutusasiain osasto oli hänen valtakuntansa. Hänen kynänsä alta kulkivat päätökset, jotka ratkaisivat tuhansien perheiden kohtalon. Ajattele sitä vastuuta. Yksi väärä päätös ja perhe jäi vaille maata. Yksi oikea päätös ja perhe sai uuden alun. Tällaisessa asemassa mies oppii nopeasti, mitä valta merkitsee tavallisen ihmisen elämässä. Ja Vennamo oppi sen perinpohjaisesti. Mutta hän oppi muutakin. Hän oppi tuntemaan maaseudun ihmiset, heidän huolensa, heidän puhetapansa, heidän epäluulonsa kaukaisia herroja kohtaan. Hän ei oppinut tätä kirjoista. Hän oppi sen kohtaamalla heidät, perhe perheeltä, hakemus hakemukselta. Tämä tieto olisi myöhemmin hänen suurin pääomansa. Kun hän vuosia myöhemmin astui maalaistalon tupaan keräämään kannatusta, hän ei ollut vieras. Hän oli mies, joka tunsi tämän maailman, joka oli auttanut juuri tällaisia ihmisiä saamaan kattonsa. Kiitollisuus, jonka hän oli kylvänyt asutustyössä, kantoi hedelmää vuosikymmeniä myöhemmin äänestyskopissa. On kerrottu, että Vennamo huolehti tarkasti siitä, kenen nimi näkyy missäkin paperissa. Kun perhe sai myönteisen päätöksen, kun se sai maansa, allekirjoittajana oli usein Vennamo itse. Kun vastaus oli kielteinen, paperin allekirjoitti joku toinen. Tällä tavoin syntyi mielikuva miehestä, joka aina antoi eikä koskaan kieltänyt. Onko tämä totta jokaisen yksityiskohdan osalta, sitä emme voi varmuudella sanoa, mutta tarina itsessään kertoo paljon. Se kertoo miehestä, joka ymmärsi jo varhain, että politiikka on mielikuvien hallintaa.
Se kertoi, että hän osasi rakentaa itsestään kuvan hyväntekijänä, riippumatta siitä, kuinka monimutkainen todellisuus oli. Tässä on jo nähtävissä tulevan kaksoispelaajan siemen. Mies, joka osaa erottaa julkisen kuvan ja yksityisen todellisuuden. Mies, joka osaa hallita sitä, mitä muut näkevät, on jo astunut sille tielle, joka veisi virka-auton takapenkille ja keittiönpöytien kierroksille. Hän oli oppinut, että ei riitä tehdä hyvää. On myös huolehdittava, että hyvä yhdistetään oikeaan nimeen. Tämä oppi, niin kyyninen kuin se onkin, on jokaisen menestyvän poliitikon perustaito. Ja Vennamo hallitsi sen mestarillisesti. Mutta juuri näinä asutusvuosina kasvoi myös se katkeruus, joka määrittäisi koko hänen loppuelämänsä. Hänen suhteensa Urho Kekkoseen oli vaikea alusta alkaen. He olivat saman puolueen miehiä, mutta erilaisia kuin yö ja päivä. Kerrotaan, että Vennamo oli sanonut olleensa toisen vanhan vaikuttajan Viljami Kalliokosken ystävä, kun taas Kekkonen ei kuulunut tähän piiriin. Henkilökohtaiset siteet ja vihat punoutuivat poliittisiin kiistoihin niin tiukasti, ettei niitä enää voinut erottaa toisistaan. Vennamo itse on todennut, että hänen suhteensa Kekkoseen olivat hankalat aivan alusta lähtien. Yksi yksityiskohta valaisee tätä suhdetta erityisen kirkkaasti. Vennamon virka asutusasiain osaston johdossa lakkautettiin vasta, kun Kekkonen oli ollut presidenttinä 3 vuotta. Ajattele tuota viivettä. Se kertoo, että vaikka miesten välit olivat tulehtuneet, Vennamo piti asemansa vielä vuosia uuden presidentin valtaannousun jälkeen. Ja kun virka lopulta lakkautettiin, Vennamo näki sen osana sitä laajempaa peliä, jossa Kekkonen pyrki siirtämään hänet syrjään. Joka käänteessä Vennamo luki Kekkosen toimet yritykseksi raivata hänet tieltä. Joskus hän oli varmasti oikeassa. Joskus ehkä hänen oma katkeruutensa väritti tulkintaa. Mutta lopputulos oli sama. 2 miehen välille oli syntynyt kuilu, jota mikään ei enää voinut umpeen kuroa. Vennamo katsoi myöhemmin, että Kekkonen oli vääristellyt edeltäjänsä presidentti Paasikiven ulkopoliittista linjaa omien etujensa vuoksi. Hän arvosti suuresti Paasikiveä parlamentarismin puolustajana ja idän suhteiden taitavana rakentajana. Mutta Kekkosen aikaa hän piti yhden miehen vallan aikana, jolloin ulkopolitiikkaa käytettiin sisäpoliittisena lyömäaseena. Tämä näkemys, oli se sitten oikea tai vääristynyt katkeruuden lasien läpi nähtynä, oli Vennamon poliittisen identiteetin ydin. Hän asetti itsensä demokratian ja parlamentarismin puolustajaksi yhden miehen valtaa vastaan. Ja juuri tästä asetelmasta hän ammensi koko myöhemmän retoriikkansa voiman. Mietitäänpä tätä asetelmaa tarkemmin. Toisaalta meillä on Vennamon kertomus itsestään rohkeana demokratian puolustajana. Toisaalta meillä on se tosiasia, että hän johti omaa puoluettaan otteella, jota monet kutsuivat itsevaltaiseksi, ja että hän käytti valtion resursseja oman liikkeensä rakentamiseen. Nämä 2 kuvaa eivät täysin sovi yhteen. Ja juuri tässä yhteensopimattomuudessa piilee Vennamon syvin arvoitus. Uskoiko hän itse omaan kertomukseensa? Todennäköisesti kyllä. Ihminen on harvoin tietoinen omista ristiriidoistaan. Vennamo näki itsensä luultavasti juuri sellaisena, kuin hän väitti olevansa. Kansan puolustajana herroja vastaan, vaikka hänen toimintansa oli paljon monimutkaisempaa kuin tuo yksinkertainen kuva. Kun ymmärrämme nämä juuret, ymmärrämme paremmin myös sen, miksi virka-auton kaksoispeli oli Vennamolle niin luontevaa. Hän oli koko ikänsä elänyt julkisen kuvan ja yksityisen todellisuuden välisessä jännitteessä. Asutusvuosina hän oli oppinut hallitsemaan tuota jännitettä. Politiikan vuosina hän hioi sen taiteeksi. Hän saattoi olla samaan aikaan tullihallituksen virkamies ja kansankapinan johtaja, koska hän oli oppinut elämään 2 maailmassa yhtä aikaa. Toiselle maailmalle kuului virkapuku ja tilikirjat. Toiselle kuului iskulause ja keittiönpöytä. Ja hän liikkui näiden maailmojen välillä yhtä luontevasti kuin hengitti. Pohditaanpa vielä sitä retoriikan taitoa,
joka teki Vennamosta niin vaarallisen vastustajan. Hän ei puhunut kuin tavallinen poliitikko. Useimmat hänen aikalaisensa lukivat puheensa papereista, käyttivät virkakieltä, pysyttelivät varovaisina. Vennamo teki päinvastoin. Hän puhui suoraan, värikkäästi, arvaamattomasti. Hän osasi luoda iskulauseita, jotka jäivät mieleen ja levisivät suusta suuhun. Kyllä kansa tietää. 3 sanaa, jotka kumosivat kaiken asiantuntijavallan ja asettivat tavallisen ihmisen viisauden korkeimmaksi tuomariksi. Rötösherrat. 1 sana, joka leimasi kaikki vallassa olevat ja antoi kansalle yhteisen vihollisen. Unohdettu kansa. 2 sanaa, jotka antoivat nimen sille tunteelle, jota niin moni kantoi, mutta jota kukaan ei ollut osannut pukea sanoiksi. Näissä iskulauseissa piili populismin koko salaisuus. Ne olivat yksinkertaisia. Ne olivat tunnepitoisia. Ne jakoivat maailman kahtia, meihin ja heihin, kansaan ja herroihin, unohdettuihin ja unohtajiin. Ja ne antoivat kuulijalle tunteen, että hän kuului oikealle puolelle, hyvien puolelle, niiden puolelle, joita oli väärin kohdeltu. Tämä on voimakas tunne. Se vetoaa johonkin syvään ihmismielessä, kaipuuseen kuulua, kaipuuseen oikeudenmukaisuuteen, kaipuuseen siihen, että joku vihdoin näkisi minut ja minun kärsimykseni. Vennamo tarjosi tämän tunteen miljoonille, ja siitä syntyi hänen valtansa. Mutta huomaa, kuinka taitavasti hän käytti uutta välinettä, televisiota. Kun televisio tuli suomalaisten olohuoneisiin, se muutti politiikan luonteen. Yhtäkkiä poliitikko ei puhunut enää salin täydelle yleisölle, vaan suoraan jokaiseen kotiin, jokaiseen olohuoneeseen, jokaiselle yksittäiselle katsojalle. Tämä vaati uudenlaista taitoa. Se vaati kykyä puhua kameralle kuin ihmiselle, lämpimästi, suoraan, vakuuttavasti. Useimmat vanhan koulun poliitikot eivät hallinneet tätä. He näyttivät ruudulla jäykiltä, etäisiltä, virkamiesmäisiltä. Vennamo taas tuntui puhuvan suoraan katsojalle, kuin istuisi tämän keittiössä. Hänestä tuli televisiopoliitikko, ehkä Suomen ensimmäinen todellinen sellainen. Ajattele, kuinka tämä yhdistyi virka-auton kierroksiin. Päivisin ja viikonloppuisin hän kiersi maaseutua, tapasi ihmisiä kasvotusten, rakensi henkilökohtaisia siteitä. Ja ruudun kautta hän tavoitti kerralla koko kansan, vahvisti samaa viestiä, samoja iskulauseita, samaa kuvaa itsestään kansanmiehenä. Henkilökohtainen kohtaaminen ja joukkoviestintä tukivat toisiaan. Se ihminen, joka oli nähnyt Vennamon tuvassaan, näki hänet sitten televisiossa ja tunsi tuntevansa hänet. Ja se ihminen, joka oli nähnyt hänet vain ruudulla, kuuli naapuriltaan, että Vennamo oli käynyt heilläkin. Näin syntyi kokemus läheisyydestä, joka kantoi liikettä eteenpäin. Ja kaiken tämän taustalla, näkymättömänä mutta läsnä, oli se infrastruktuuri, jonka virka tarjosi. Auto, jolla kiertää, polttoaine, jota ei tarvinnut itse maksaa, työhuone, josta toimia, palkka, joka turvasi toimeentulon, puhelin, jolla pitää yhteyttä. Kaikki nämä olivat välineitä, jotka tekivät mahdolliseksi sen väsymättömän työn, jonka varaan liike rakentui. Ilman näitä välineitä Vennamo olisi ollut köyhä oppositiomies ilman keinoja. Niiden kanssa hän oli liikkuva, ehtymätön voima, joka saattoi olla tänään yhdessä kylässä ja huomenna toisessa, väsymättä vuodesta toiseen. Tässä on se konkreettinen yhteys vallan resurssien ja poliittisen menestyksen välillä, joka tekee Vennamon tarinasta niin opettavaisen. Onko siis oikein sanoa, että Vennamo rakensi puolueensa valtion rahoilla? Vastaus on monimutkainen. Hän ei varastanut valtion kassasta. Hän ei rikkonut, ainakaan tuomittavalla tavalla, sen ajan lakeja. Mutta hän hyödynsi virkansa antamia etuja tavalla, joka palveli hänen poliittisia päämääriään. Tämä ei ole sama asia kuin varkaus, mutta se ei myöskään ole täysin viatonta. Se on jotakin siltä väliltä, harmaalla alueella,
jolla niin paljon politiikkaa tehdään. Ja juuri se tekee tarinasta kiehtovan. Se ei tarjoa helppoa tuomiota. Se pakottaa meidät miettimään, missä kulkee raja oveluuden ja väärinkäytön välillä. Ja kuka sen rajan saa vetää. Palatkaamme siihen virka-autoon ja niihin maanteihin, sillä juuri niillä teillä tapahtui jotakin, mitä mikään puolueohjelma ei olisi voinut saada aikaan. Vennamo ei rakentanut liikettään mainoksilla eikä rahalla. Hän rakensi sen kasvoista kasvoihin. Hän saapui paikkakunnille, joihin valtakunnan politiikka ei ollut koskaan ulottunut. Hän puhui ihmisille, joita kukaan muu ei ollut vaivautunut kuuntelemaan. Ja hän teki sen kielellä, jota nämä ihmiset ymmärsivät. Ilman vaikeita sanoja, ilman korkeaa hallintotyyliä, suoraan ja kovaa. Kuvittele pieni maalaistalo jossakin Itä-Suomessa. Pihalla seisoo se kiiltävä virka-auto, joka on kulkenut tuntikausia hiekkateitä pitkin. Tuvassa istuu perhe, joka on menettänyt uskonsa siihen, että heitä koskaan kuunnellaan. Ja sitten ovesta astuu mies, joka osaa puhua heidän kanssaan kuin yksi heistä. Hän ei katso kelloaan. Hän ei kiirehdi seuraavaan kokoukseen. Hän istuu, hän kuuntelee, hän kirjoittaa muistiin. Ja kun hän lähtee, perhe tuntee ensimmäistä kertaa, että joku siellä ylhäällä on heidän puolellaan. Tämä tunne on poliittista kultaa. Sitä ei voi ostaa rahalla. Sen voi ansaita vain läsnäololla. Ja läsnäolon mahdollisti, älä unohda sitä, valtion maksama auto ja valtion maksama polttoaine. Vuosi vuodelta verkosto kasvoi. Joka talossa, jossa Vennamo oli istunut, syntyi uusi kannattaja. Joka kannattaja toi mukanaan naapurin, sukulaisen, ystävän. Liike levisi kuin tuli kuivassa heinässä. Hitaasti aluksi, sitten yhä nopeammin. Ja koko ajan vakiintunut poliittinen eliitti Helsingissä eli siinä uskossa, että Vennamo oli haudattu mies, tullihallituksen virkamies, jonka aika oli ohi. He eivät nähneet maanteitä. He eivät nähneet keittiönpöytiä. He näkivät vain tilastot, jotka kertoivat, että pieni protestipuolue ei voinut koskaan nousta merkittäväksi voimaksi. Tässä kohtaa on esiteltävä eräs hahmo, jota ilman Vennamon nousua ei voi ymmärtää. Hän oli puoluesihteeri, kansanmies, joka kiersi maaseutua omalla tavallaan. Kerrotaan, että hän teki puoluetyötä jopa mopolla ajaen, laajoilla alueilla, kylästä kylään. Hänen nimensä oli Eino Poutiainen. Hän oli kotoisin Leppävirralta ja asettui myöhemmin Pohjois-Karjalaan. Hän oli juuri sellainen mies, jollaisia liike tarvitsi. Väsymätön, vaatimaton, lähellä tavallista ihmistä. Hänen työnsä oli näkymätöntä, mutta korvaamatonta. Kun johtaja loisti valokeilassa, tämä mies rakensi koneistoa maan tasolla, kokouksesta kokoukseen, kädenpuristuksesta kädenpuristukseen. Ilman tällaisia uskollisia rakentajia mikään liike ei nouse, oli johtaja kuinka karismaattinen tahansa. Mutta liikkeen sydän, sen todellinen voima, ei ollut yksin Vennamon harteilla. Se oli perhe. Ja tässä piilee yksi tarinan kiehtovimmista ja samalla arkaluontoisimmista juonteista. Sillä Vennamon rinnalla seisoi hänen vaimonsa Sirkka. Kerrotaan, että juuri Vennamoiden kodissa, Munkkiniemessä, hiottiin niitä iskulauseita, jotka pian kaikuisivat ympäri maata. Huhutaan, että Sirkka oli erityisen taitava juuri näiden iskulauseiden muotoilussa. Hän osasi tiivistää monimutkaisen poliittisen ajatuksen muutamaan sanaan, jotka tarttuivat mieleen eivätkä päästäneet irti. Pilkkaajat huomasivat tämän perhekeskeisyyden ja heidän leirissään puolueen nimi vääntyi pilkalliseen muotoon. He sanoivat, että koko liike oli vain Sirkka, minä ja Pekka. Pekka oli Vennamon poika, josta myöhemmin tulisi itse puolueen johtaja. Tämä pilkka oli julma, mutta paljastava. Se kertoi, kuinka tiukasti valta oli keskittynyt yhden perheen ympärille. Se kertoi myös siitä epäilyksestä, jota monet tunsivat. Oliko tämä todella kansanliike?
Vai oliko se yhden perheen valtakoneisto, joka puhui kansan nimissä, mutta toimi omilla ehdoillaan? Tässä on esimerkki niistä kaksoismerkityksistä, jotka kulkevat läpi koko Vennamon tarinan. Julkisesti hän oli kansanmies, unohdettujen puolustaja, herrojen vihollinen. Yksityisesti hän oli oppinut juristi vauraasta suvusta, mies, joka johti puoluettaan lujalla ja keskitetyllä otteella, sietämättä haastajia rinnallaan. Kumpi näistä oli todellinen Vennamo? Ehkä molemmat. Ehkä juuri tämä jännite teki hänestä niin voimakkaan ja niin vaikeasti torjuttavan. Hän oli samaan aikaan kansan ääni ja yksinvaltias, kapinallinen ja patriarkka. Sitten tuli hetki, joka muutti kaiken. Vuosi oli 1968. Suomi valitsi jälleen presidenttiään ja vastassa oli koko vakiintunut järjestelmä. Urho Kekkosen uudelleenvalinnan takana seisoi suurin osa maan merkittävistä puolueista. Vasemmisto, keskusta ja liberaalit asettuivat hänen taakseen. Vennamo päätti haastaa hänet. Mies, joka oli haudattu virkamieheksi, astui presidenttiehdokkaaksi entistä työtoveriaan ja nyt vihollistaan vastaan. Kaikki odottivat murskatappiota. Kaikki odottivat, että protestiehdokas saisi muutaman prosentin ja katoaisi. Mutta niin ei käynyt. Vennamo sai yli 11% äänistä. 11% miehelle, jolla ei ollut rahaa, ei suurta koneistoa, ei valtamedian tukea. Kerrotaan, että tämä tulos oli Kekkoselle todellinen shokki. Voitto oli toki murskaava. Presidentin asema oli vankka, mutta se 11% kertoi jotakin pelottavaa. Se kertoi, että maaseudulla, niissä keittiöissä ja pihoissa, oli syttynyt liekki, jota mikään valtakoneisto ei ollut huomannut. Se kertoi, että haudattu mies oli noussut haudastaan ja seisoi nyt suoraan vallan edessä. Pysähdy hetkeksi tähän lukuun. 11%. Se ei ole pelkkä numero. Se on todiste siitä, että vuosien hiljainen työ maanteillä oli kantanut hedelmää. Jokainen keittiön pöytä, jokainen kädenpuristus, jokainen virka-autolla ajettu kilometri oli muuttunut ääniksi. Eliitti oli nähnyt vain tyhjän virkamiehen. Kansa oli nähnyt miehen, joka oli istunut heidän tuvissaan. Ja kun tuli aika valita, kansa muisti, kuka oli tullut käymään. Mutta todellinen myrsky oli vielä edessä. Vuosi oli 1970. Eduskuntavaalit. Vennamon puolue, joka nyt kantoi nimeä Suomen maaseudun puolue, lähti vaaleihin teemalla, joka jäisi historiaan. Unohdetun kansan puolesta. 2 sanaa, jotka tiivistivät kaiken. Ne kertoivat, että on olemassa kansa, joka on unohdettu, ja on olemassa puolue, joka muistaa heidät. Yksinkertaista, voimakasta, tappavan tehokasta. Kun äänet laskettiin, koko poliittinen Suomi oli järkyttynyt. Suomen maaseudun puolue sai 18 kansanedustajaa. 18. Pieni protestipuolue, jonka kaikki olivat tuominneet kuolemaan, oli yhdessä yössä noussut merkittäväksi eduskuntavoimaksi. Tästä hetkestä historioitsijat laskevat suomalaisen populismin alun. Tämä oli vaalivoitto, jonka kaltaista ei ollut nähty. Vastoin kaikkia ennusteita, vastoin kaikkia laskelmia, mies virka-auton takapenkiltä oli johdattanut armeijansa eduskuntaan. Mikä teki tämän mahdolliseksi? Osa vastauksesta oli uudessa aseessa, jota Vennamo osasi käyttää paremmin kuin kukaan muu aikalaisistaan. Se ase oli televisio. Kun muut poliitikot näyttivät jäykiltä, kun he puhuivat virkakielellä ja lukivat papereistaan, Vennamo katsoi suoraan kameraan ja puhui kuin ihmiselle. Hän oli värikäs, hän oli arvaamaton. Hänen esiintymistään ei voinut moittia kuivaksi. Hän osasi tiivistää sanottavansa iskulauseeksi, jotka jäivät mieleen. Yksi näistä lauseista jäi elämään pidempään kuin moni muistaa. Kyllä kansa tietää. 3 sanaa,
jotka asettivat tavallisen ihmisen viisauden vastakkain herrojen kanssa. Tässä kohtaa on syytä avata se mekanismi, jolla Vennamo rakensi vihollisensa kuvan. Hän ei hyökännyt yksittäisten ihmisten kimppuun. Hän loi kategorian. Rötösherrat. Sana, joka mahtui kaikki vallassa olevat, kaikki hyväosaiset, kaikki ne, jotka näyttivät rikastuvan tavallisen kansan kustannuksella. Kun sana oli kerran lausuttu, jokainen kuulija saattoi itse täyttää sen omilla vihollisillaan. Naapurin virkamies, kaukainen kansanedustaja, korkea pomo. Kaikki he mahtuivat saman sanan alle. Näin Vennamo antoi kansalle yhteisen vihollisen ja samalla itsensä yhteiseksi puolustajaksi. Mutta muistakaamme se ristiriita, joka kulkee mukana joka askeleella. Sama mies, joka leimasi muut rötösherroiksi, ajoi itse valtion virka-autolla ja nautti valtion palkasta rakentaessaan puoluettaan. Tämä ei ollut hänen vastustajiltaan salaisuus. He tiesivät sen. Mutta he eivät osanneet kääntää sitä asetta häntä vastaan. Miksi? Koska kansan silmissä Vennamo oli yksi heistä, ja kun yksi omista käyttää järjestelmää vastaan, sitä ei koeta varkaudeksi, vaan oveluudeksi. Sitä koetaan jopa sankaruudeksi. Tässä piilee populismin syvä voima ja sen syvä vaara samanaikaisesti. Ajattele tilannetta vallanpitäjän näkökulmasta. Kekkonen oli yrittänyt haudata Vennamon antamalla hänelle viran. Nyt sama virka näytti antaneen Vennamolle juuri ne resurssit, joilla hän rakensi liikkeensä. Eikä tämä ollut karvain mahdollinen iva. Vallanpitäjä oli omalla kädellään ojentanut viholliselleen aseen ja katsonut, kuinka tämä hioi sitä vuosi vuodelta teräväksi. Onko historiassa monta yhtä täydellistä esimerkkiä siitä, kuinka vallan oma logiikka kääntyy sitä vastaan? On kuitenkin oltava rehellinen myös toisesta puolesta. Emme voi varmuudella sanoa, että Vennamo olisi rikkonut lakia. Virkamiehellä oli oikeutensa. Kansanedustajalla oli velvollisuutensa kiertää maata ja tavata äänestäjiä. Raja sallitun ja kielletyn välillä oli häilyvä, eikä kukaan koskaan tuominut häntä tämän kaksoisroolin vuoksi. Ehkä juuri siksi tarina on niin kiehtova. Se ei ole tarina selvästä rikoksesta. Se on tarina harmaasta alueesta, jolla taitava mies osasi liikkua paremmin kuin kukaan toinen. Hän käveli juuri sen rajan tuntumassa, jota kukaan ei voinut osoittaa ylitetyksi. Vaalivoiton jälkeen liike oli huipussaan. 18 kansanedustajaa, kasvava kannatus, johtaja, joka hallitsi television kuin kukaan muu. Näytti siltä, että mikään ei voisi pysäyttää Suomen maaseudun puoluetta. Mutta juuri menestyksen hetkellä alkoivat itää ne siemenet, jotka myöhemmin repisivät liikkeen kahtia. Sillä nopea kasvu tuo mukanaan uusia ihmisiä, uusia kunnianhimoja, uusia jännitteitä. Ja johtaja, joka oli tottunut hallitsemaan yksin, alkoi pian törmätä niihin, jotka halusivat osansa vallasta. Tässä on tarinamme seuraava suuri kysymys. Kuinka liike, joka oli noussut tyhjästä historialliseen vaalivoittoon, saattoi muutamassa vuodessa joutua hajoamisen partaalle? Mikä voima, joka oli rakentanut sen, alkoi nyt purkaa sitä? Oliko se sama keskitetty johtajuus, joka oli tehnyt noususta mahdollisen, joka nyt kävi liikkeen omaksi kohtaloksi? Näihin kysymyksiin meidän on seuraavaksi pureuduttava, sillä juuri menestyksen hetkellä alkaa usein se hidas vajoaminen, jota kukaan ei keskellä riemua osaa nähdä. Mutta ennen kuin siirrymme hajannuksen vuosiin, on katsottava vielä kerran sitä konetta, joka kaiken tämän mahdollisti. Se ei ollut sattumaa. Se ei ollut pelkkää karismaa. Se oli vuosien järjestelmällistä työtä, jossa jokaista resurssia käytettiin viimeiseen pisaraan. Virka-auto, työhuone, palkka, puhelin. Kaikki valjastettiin yhden päämäärän palvelukseen. Ja kun kone oli kerran rakennettu, se jauhoi eteenpäin omalla voimallaan, keräten ääniä, keräten kannattajia, keräten valtaa. Veronmaksajat maksoivat osansa tästä koneesta tietämättään, ja kansa,
joka koneen voimalla mobilisoitiin, ei tästä piitannut, sillä heidän silmissään mies oli vihdoin antanut heille äänen. Pidä siis mielessä tämä kuva, kun jatkamme. Kone, joka rakennettiin verovaroilla, mutta liikkui kansantahdon voimalla. Johtaja, joka oli samaan aikaan kansan tribuuni ja yksinvaltias. Vaarivoitto, joka oli niin suuri, että se kantoi sisällään oman tuhonsa siemenen. Sillä mitä korkeammalle nousee, sitä kovemmin voi pudota. Ja Vennamon nousu oli ollut niin jyrkkä, niin äkillinen, niin vastoin kaikkia ennusteita, että sen täytyi väistämättä kohdata se hetki, jolloin todellisuus iskee takaisin. Vaalivoiton jälkeen liike oli kasvanut niin suureksi, että se ei enää mahtunut entiseen muottiinsa. Pieni protestipuolue oli muuttunut merkittäväksi eduskuntavoimaksi, ja sen mukana tuli uudenlaisia haasteita. Yksi niistä oli suhde lehdistöön. Suuri osa vakiintuneesta mediasta suhtautui Vennamoon epäluuloisesti, jopa vihamielisesti. Häntä pidettiin arvaamattomana, vaarallisena, demagogina. Mutta tässäkin Vennamo osasi kääntää vastoinkäymisen voitokseen. Mitä enemmän valtalehdistö häntä arvosteli, sitä vakuuttuneemmin hänen kannattajansa uskoivat, että hän oli oikeassa. Sillä eikö juuri herrojen lehdistä hyökkäisi sen miehen kimppuun, joka uhkasi herrojen valtaa. Näin syntyi eräänlainen suljettu kehä. Media hyökkäsi, kannattajat kiristivät riviään, liike vahvistui, media hyökkäsi entistä kovemmin. Vennamo ymmärsi tämän mekanismin paremmin kuin hänen arvostelijansa. Hän tiesi, ettei hänen tarvinnut miellyttää lehdistöä. Hänen tarvitsi vain puhua suoraan kansalle, ja kansa kyllä erottaisi totuuden herrojen propagandasta. Tämä luottamus omaan kansaansa, ohi vakiintuneiden vallankäyttäjien, oli sekä hänen voimansa että hänen vaaransa. Voima, koska se teki hänestä riippumattoman, vaara, koska se ruokki ajatusta, että vain hän ja hänen kansansa näkivät totuuden ja kaikki muut valehtelivat. On myös syytä muistaa, että Vennamo oli koulutukseltaan juristi, varatuomari ja lakitieteen lisensiaatti. Tämä tausta näkyi kaikessa, mitä hän teki. Hän tunsi pykälät. Hän tunsi menettelytavat. Hän tiesi tarkalleen, mitä virkamies sai tehdä ja mitä ei. Juuri tämä tieto antoi hänelle kyvyn liikkua harmaalla alueella, ilman että kukaan saattoi osoittaa hänen ylittäneen rajan. Toinen, vähemmän taitava mies olisi ehkä astunut harhaan, antanut vastustajilleen aseen, joutunut kiinni jostakin selvästä rikkomuksesta. Vennamo ei astunut. Hän tunsi rajat liian hyvin. Hän käveli niiden tuntumassa kuin nuoralla tanssia, joka tietää tarkalleen, kuinka pitkälle voi nojata putoamatta. Tämä oikeudellinen tarkkuus yhdistettynä poliittiseen rohkeuteen teki hänestä poikkeuksellisen. Hän oli yhtä aikaa varovainen ja röyhkeä. Varovainen siinä, mitä laki koski. Röyhkeä siinä, mitä sanat ja iskulauseet koskivat. Hän saattoi kutsua presidenttiä diktaattoriksi kirjansa nimessä, mutta pysyä silti virkamiehenä, jonka toimintaa ei voitu juridisesti moittia. Tässä yhdistelmässä piili koko hänen menestyksensä salaisuus. Hän osasi olla niin radikaali sanoissaan kuin uskalsi, ja samalla niin varovainen teoissaan kuin tarvitsi. Mutta menestys, kuten olemme nähneet, kantoi sisällään oman tuhonsa. Mitä suuremmaksi liike kasvoi, sitä enemmän siihen liittyi ihmisiä, jotka eivät tyytyneet pelkkään seuraamiseen. Ja mitä useampia tällaisia ihmisiä tuli, sitä lujemmin Vennamon oli pidettävä kiinni vallastaan, jos hän halusi säilyttää otteensa. Tässä oli ristiriita, joka ei voinut ratketa rauhanomaisesti. Liike, joka oli kasvanut yhden miehen karisman varassa, ei voinut muuttua moniääniseksi demokratiaksi ilman, että se menetti juuri sen, mikä oli tehnyt siitä erityisen. Mutta se ei myöskään voinut pysyä yhden miehen liikkeenä ilman, että kunnianhimoiset uudet tulokkaat turhautuivat ja kapinoivat. Juuri tähän ristiriitaan liike lopulta repesi. Se ei kaatunut ulkoiseen viholliseen. Se ei kaatunut vaalitappioon.
Se repesi sisältä, omiin jännitteisiinsä, samaan voimakkaaseen johtajuuteen, joka oli sen rakentanut. Ja tästä alkoi se myrskyisä kausi, jonka aikana liike menetti suuren osan voimastaan, nousi jälleen, romahti taas ja lopulta löysi tiensä aina hallitukseen asti. Mutta jokainen näistä käänteistä kantoi mukanaan saman opetuksen. Vennamon suurin voima ja hänen suurin heikkoutensa olivat yksi ja sama asia, ja siitä hän ei koskaan päässyt eroon. Menestys on petollinen liittolainen. Se houkuttelee puoleensa kunnianhimoisia ihmisiä, ja kunnianhimoiset ihmiset eivät tyydy ikuisesti seuraamaan. Tämän Vennamo joutui pian oppimaan, ja se oppitunti oli karvas. Sillä kun puolue oli kasvanut tyhjästä 18 kansanedustajan voimaksi, sen riveihin oli noussut miehiä, jotka eivät enää halunneet olla pelkkiä seuraajia. He halusivat vaikuttaa. He halusivat haastaa. Ja keskellä tätä jännitettä seisoi johtaja, joka oli tottunut hallitsemaan yksin, perheensä piirissä, kysymättä keneltäkään lupaa. Vuonna 1972 järjestettiin ennenaikaiset vaalit. Suomen maaseudun puolue piti pintansa ja sai jälleen lähes saman paikkamäärän kuin 2 vuotta aiemmin. Päätäpäin kaikki näytti vakaalta, mutta puolueen sisällä kiehui. Vennamon johtamistapa, joka oli ollut nousun salaisuus, kävi nyt monelle sietämättömäksi. Hän johti lujalla kädellä. Hän ei sietänyt rinnalleen vahvoja haastajia. Hän vaati lojaaliutta, ehdotonta ja kyseenalaistamatonta. Ja juuri tämä vaatimus sai aikaan sen, mitä mikään ulkoinen vihollinen ei ollut saanut aikaan. Se alkoi murtaa liikettä sisältäpäin. Kuvittele eduskuntaryhmä, jonka pitäisi seisoa yhtenäisenä rintamana, mutta jonka sisällä kasvaa katkeruus. Toiset kansanedustajat kokivat, ettei heitä kuunneltu. He kokivat, että johtaja kohteli heitä alamaisinaan, eikä kumppaneinaan. Riita kärjistyi. Ja lopulta tapahtui repeämä, joka muutti kaiken. Puolueesta erotettiin 12 kansanedustajan joukko. 12. Yhdellä iskulla puolueen eduskuntavoima leikkautui murto-osaan entisestä. Erotetut kansanedustajat eivät jääneet kotiin. He perustivat oman puolueensa, Suomen kansan yhtenäisyyden puolueen. Ja Suomen maaseudun puolueeseen jäi 6 kansanedustajaa. 6, kun heitä oli vasta äsken ollut 18. Pysähdy miettimään tätä lukua. 18:6. 2/3 voimasta katosi, ei vaalitappiossa, ei vihollisen iskussa, vaan sisäisessä hajaannuksessa. Tämä on populistisen liikkeen klassinen kohtalo. Se nousee yhden voimakkaan johtajan varassa, ja juuri se sama voimakas johtajuus, joka teki noususta mahdollisen, käy lopulta sen kohtaloksi. Sillä liike, joka rakentuu yhden miehen ympärille, ei kestä toista vahvaa miestä rinnallaan. Ja kun haastajia tulee, valinta on raaka. Joko he taipuvat, tai heidät leikataan irti. Tässä kohtaa on syytä avata se kysymys, joka kulkee läpi koko Vennamon tarinan. Oliko hänen luonteensa hänen suurin vahvuutensa, vai hänen kohtalokkain heikkoutensa? Sama itsepäisyys, sama taipumattomuus, joka teki hänestä pelottoman kapinallisen Kekkosta vastaan, teki hänestä myös johtajan, joka ei sietänyt rinnalleen vertaisia. Sama lujuus, joka kantoi liikkeen tyhjästä eduskuntaan, repi sen myöhemmin kappaleiksi. Ihmisen suurin voima ja hänen syvin haavansa kasvavat usein samasta juuresta. Ja Vennamon kohdalla tämä totuus näkyy poikkeuksellisen kirkkaana. Mutta hajaannus ei ollut ainoa myrsky näinä vuosina. Vennamon suhde valtaan ja ennen kaikkea hänen suhteensa Kekkoseen kärjistyi äärimmilleen. Hän ei säästellyt sanojaan. Hän syytti presidenttiä vallan keskittämisestä, demokratian kaventamisesta, yhden miehen mielivallasta. Hän kirjoitti kirjan, jonka nimi yksin kertoo kaiken siitä, kuinka syvälle katkeruus oli juurtunut. Kekkos diktatuurin vankina. Jo nimi oli julistus.
Se rinnasti suomalaisen presidentin diktaattoriin ja itsensä tämän vangiksi. Harva uskalsi tuon ajan Suomessa puhua noin suoraan, mutta Vennamo uskalsi, ja se uskallus oli osa hänen voimaansa. Tässä piilee tarinamme kaksoisluonne kirkkaimmillaan. Toisaalta Vennamo oli rohkea totuudenpuhuja, joka uskalsi haastaa vallan silloin, kun muut vaikenivat. Hän nosti esiin kysymyksiä vallan keskittymisestä, joita monet myöhemmin pitivät oikeutettuina. Toisaalta hän oli mies, joka itse johti puoluettaan tavalla, jota hänen omat vastustajansa puolueen sisällä kutsuivat itsevaltaiseksi. Hän tuomitsi yhden miehen vallan valtakunnassa, mutta käytti yhden miehen valtaa omassa liikkeessään. Onko tässä tekopyhyyttä? Vai onko tässä vain ihmisen syvä ristiriita, sama joka asuu meissä kaikissa, kärjistettynä politiikan suurelle näyttämölle? Vuosi 1974 toi mukanaan kohtauksen, joka jäi suomalaisen politiikan kuvastoon. Tilanne eduskunnassa kärjistyi niin pahasti, että Vennamo jouduttiin kantamaan ulos istuntosalista. Mies, joka oli aikoinaan ajanut virka-autolla pitkin Suomea keräten kannatusta, kannettiin nyt pois eduskunnan salista. Kuvittele se hetki. Mies, joka oli rakentanut liikkeensä kärsivällisesti, kädenpuristus kerrallaan, oli nyt niin syvässä konfliktissa järjestelmän kanssa, että hänet poistettiin väkisin. Tämä oli äärimmäinen näytös. Se oli sekä nöyryytys että voitto. Nöyryytys, koska häntä kohdeltiin niin. Voitto, koska se osoitti hänen kannattajilleen, että heidän miehensä taisteli loppuun asti, taipumatta, vaikka hänet kannettaisiin ulos. Näin Vennamo osasi kääntää jopa tappionsa voitoiksi. Jokainen hyökkäys häntä vastaan vahvisti hänen tarinaansa marttyyristä, joka kärsi kansan puolesta. Jokainen yritys hiljentää hänet teki hänestä vain äänekkäämmän. Tämä on populismin syvä logiikka. Sitä ei voi voittaa hyökkäämällä, sillä jokainen hyökkäys ruokkii sitä. Mitä kovemmin eliitti löi, sitä vahvemmin Vennamo saattoi sanoa, että katsokaa, näin he kohtelevat kansanmiestä. Ja kansa uskoi, sillä he olivat nähneet tuon miehen omissa tuvissaan. Mutta 70-luvun puoliväli oli silti synkkää aikaa liikkeelle. Hajaannuksen jälkeen kannatus romahti. Vuoden 1975 vaaleissa puolue sai läpi vain 2 kansanedustajaa. 2. Siitä historiallisesta 18 oli jäljellä enää kalpea varjo. Näytti siltä, että ilmiö oli ohi, että protestin aalto oli laantunut, että Vennamon aika oli mennyt. Lehdistö kirjoitti jo liikkeen muistokirjoituksia. Vakiintunut eliitti hengähti helpotuksesta. Mies, joka oli noussut tyhjästä, näytti nyt vajoavan takaisin sinne, mistä oli tullut. Ja tässä on kohta, joka paljastaa jotakin syvää sekä Vennamosta että koko populismin luonteesta. Sillä häntä ei voitu lopullisesti haudata. Yhä uudelleen, juuri kun hänet oli julistettu poliittisesti kuolleeksi, hän nousi takaisin. Vuoden 1979 vaaleissa eduskuntaryhmä kasvoi jälleen. Liike, jonka oli sanottu kuolleen, hengitti uudestaan. Mikä antoi sille tämän kyvyn nousta yhä uudelleen tuhkasta? Vastaus piilee siinä, mitä Vennamo edusti. Hän ei ollut vain puolue, eikä vain ohjelma. Hän oli tunne. Hän oli sen turhautumisen ruumiillistuma, jota tunsivat ne, jotka kokivat jääneensä kehityksen jalkoihin. Niin kauan kuin oli olemassa ihmisiä, jotka tunsivat itsensä unohdetuiksi, oli olemassa kysyntää miehelle, joka puhui heidän puolestaan. Talous saattoi muuttua, hallitukset vaihtua, mutta tuo perustunne ei kadonnut. Ja siksi Vennamoa ei voitu lopullisesti voittaa. Hänet voitiin lyödä alas, mutta hän nousi aina takaisin, niin kauan kuin oli kansaa, joka koki tulleensa hylätyksi. Palatkaamme vielä siihen kaksoispeliin, josta tarinamme alkoi. Koko tämän myrskyisän vuosikymmenen ajan Vennamo säilytti virkamiesasemansa.
Hän oli Tullihallituksen tili- ja talousosaston päällikkö aina vuoteen 1980 saakka. Ajattele sitä. Samaan aikaan, kun hänet kannettiin ulos eduskunnan istuntosalista, samaan aikaan, kun hän kirjoitti kirjaa diktatuurin vankeudesta, samaan aikaan, kun hänen puolueensa hajosi ja nousi ja hajosi taas, hän pysyi koko ajan valtion virkamiehenä, valtion palkkalistoilla, valtion työhuoneessa. 20 vuoden ajan tämä asema turvasi hänen toimeentulonsa ja antoi hänelle infrastruktuurin, jota mikään puolue ei olisi voinut hänelle tarjota. Tässä on syytä olla tarkka ja rehellinen. Emme voi sanoa, että tämä olisi ollut laitonta. Suomessa kansanedustajan ja virkamiehen tehtävien yhdistäminen ei ollut tuona aikana kiellettyä samalla tavalla kuin nykyisin saatettaisiin ajatella. Monet poliitikot pitivät virkojaan poliittisen uransa rinnalla. Vennamo ei tässä ollut poikkeus, ei sääntöjen rikkoja. Mutta hän oli mestari hyödyntämään tilanteensa. Hän osasi käyttää jokaisen asemansa antaman edun viimeiseen pisaraan. Ja juuri tämä kyky, ei mikään rikos, vaan ovela tilanteen hyödyntäminen, teki hänestä niin poikkeuksellisen vastustajan. Kuvittelen nyt vallanpitäjän turhautuminen. Kekkonen oli halunnut raivata Vennamon tieltään. Hän oli ylentänyt hänet, antanut hänelle viran, joka piti sitoa hänet kiinni. Ja 20 vuoden ajan tuo sama virka oli antanut Vennamolle vakauden ja resurssit, joiden turvin hän haastoi koko järjestelmän. Eikö tämä ole historian suuria ironioita? Vallanpitäjä, joka rakensi vihollisensa linnoituksen, luullen rakentavansa hänelle vankilan. Vankila, jonka kalterit osoittautuivat tikapuiksi. Ja tässä on tarinamme synkin kerros. Sillä jos virka oli linnoitus eikä vankila, kuka siitä lopulta maksoi? Vastaus on yksinkertainen ja samalla kiusallinen. Maksaja oli veronmaksaja, tavallinen suomalainen, juuri se ihminen, jonka puolesta Vennamo väitti taistelevansa. Joka virka-autolla ajettu kilometri, joka työhuoneessa vietetty tunti, joka valtion puhelimella soitettu puhelu, kaikki ne maksoi se kansa, jonka unohtamisesta Vennamo syytti muita. Tässä on se kaksoisagenda kirkkaimmillaan. Mies, joka eli kansan rahoilla rakentaessaan liikettä, joka julisti taistelevansa kansan puolesta niitä vastaan, jotka elivät kansan rahoilla. Mutta ennen kuin tuomitsemme liian nopeasti, on kysyttävä toinen kysymys. Entä jos juuri tämä oli ainoa tapa? Entä jos järjestelmä oli niin lukittu, niin tiukasti vakiintuneiden voimien hallussa, ettei tavallisella kansalla ollut mitään mahdollisuutta saada ääntään kuuluviin ilman miestä, joka osasi käyttää järjestelmän omia työkaluja sitä vastaan? Tästä näkökulmasta Vennamo ei ollutkaan tekopyhä loinen, vaan ovela vapaustaistelija, joka teki välttämättömän. Hän otti vihollisen aseen ja käänsi sen vihollista vastaan. Kumpi tulkinta on oikea? Ehkä emme koskaan saa varmaa vastausta. Eikä totuus asuu jossakin näiden kahden välissä, harmaalla alueella, jolla Vennamo eli koko elämänsä. Kun katsomme näitä myrskyisiä vuosia kokonaisuutena, näemme miehen, joka eli jatkuvassa ristiriidassa. Hän oli virkamies ja kapinallinen. Hän oli vauraan suvun poika ja köyhän kansan ääni. Hän oli demokratian puolustaja ja oman puolueensa yksinvaltias. Hän oli mies, joka tuomitsi vallan väärinkäytön ja käytti itse valtaa lujemmin kuin moni vastustajansa. Jokainen näistä ristiriidoista olisi voinut murskata tavallisen poliitikon. Mutta Vennamo ei murskautunut. Hän eli ristiriitojensa keskellä, käytti niitä voimanaan ja nousi yhä uudelleen, vaikka hänet kerran toisensa jälkeen lyötiin alas. Ja silti, kaiken tämän takana, kasvoi hitaasti se loppu, jota kohti hänen liikkeensä kulki. Sillä mikään aato ei nouse ikuisesti. Mikään liike ei kestä loputtomiin hajaannusta, nousuja ja romahduksia. Edessä häämätti vielä yksi suuri nousu. Yksi viimeinen voitto, joka veisi liikkeen vihdoin valtaan asti. Mutta juuri se voitto kantaisi sisällään kaikkein katkerimman opetuksen. Sillä joskus suurin tappio kätkeytyy juuri siihen,
mitä on kaikkein hartaimmin tavoitellut. Mitä tapahtuu, kun ikuinen oppositiomies vihdoin pääsee valtaan? Mitä tapahtuu liikkeelle, joka on rakennettu vastustamisen varaan, kun se yhtäkkiä joutuu itse hallitsemaan? Säilyttääkö se voimansa vai kuihtuuko se juuri siinä hetkessä, jollain se vaikuttaa voittaneen kaiken? Näihin kysymyksiin meidän on viimeiseksi etsittävä vastausta, sillä Vennamon tarinan loppu ei ole tarina kuolemasta, vaan tarina siitä, kuinka voitto ja tappio voivat olla sama asia. On aika kysyä, keitä olivat ne ihmiset, jotka seurasivat Vennamoa. Sillä yksikään johtaja ei ole mitään ilman seuraajiaan, ja Vennamon liike kertoo yhtä paljon kannattajistaan kuin itse johtajasta. Keitä he olivat, nuo unohdetut, joiden nimissä koko liike toimi? He olivat pienviljelijöitä, joiden tilat kävivät yhä kannattamattomammiksi. He olivat maaseudun asukkaita, joiden kylien koulut suljettiin, joiden kaupat hävisivät, joiden palvelut katosivat, kun yhteiskunta keskitti voimavaransa kasvaviin kaupunkeihin. He olivat ihmisiä, jotka tunsivat, että maailma muuttui heidän ympärillään tavalla, johon he eivät voineet vaikuttaa, ja että ne, jotka päätöksiä tekivät, eivät välittäneet heistä lainkaan. Tämä tunne ei ollut kuviteltua. Suomi muuttui noina vuosikymmeninä nopeammin kuin ehkä koskaan historiassaan. Maatalousyhteiskunta muuttui teollisuusyhteiskunnaksi. Ihmiset muuttivat maata kaupunkeihin, monet Ruotsiin asti työn perässä. Vanha elämänmuoto, joka oli kestänyt sukupolvesta toiseen, mureni muutamassa vuosikymmenessä. Niille, jotka jäivät, jäi katkera tunne hylätyksi tulemisesta. Heidän maailmansa katosi, eikä kukaan tuntunut surevan sen menetystä. Kukaan, paitsi Vennamo. Hän tuli heidän luokseen, istui heidän pöytiinsä ja sanoi sen, mitä he itse tunsivat, mutta eivät osanneet sanoa. Teidät on unohdettu, ja se on väärin. Tässä on ymmärrettävä jotakin syvää populismin luonteesta. Se ei synny tyhjästä. Se ei ole pelkkää manipulaatiota eikä pelkkää valhetta. Se kasvaa todellisesta tuskasta, todellisesta hylätyksi tulemisen kokemuksesta, todellisesta epäoikeudenmukaisuuden tunteesta. Vennamo ei keksinyt unohdettua kansaa. Se oli olemassa. Hän vain antoi sille nimen ja äänen. Ja juuri siksi häntä oli niin vaikea torjua. Häntä ei voinut kumota osoittamalla, että hänen kannattajansa olivat tyhmiä tai erehtyneitä. Heidän tuskansa oli aitoa. Kysymys oli vain siitä, oliko Vennamo oikea lääke siihen tuskaan vai pelkkä sen hyödyntäjä. Tämä kysymys jakaa mielipiteet yhä tänäkin päivänä. Toiset näkevät Vennamon visionäärinä, miehenä, joka näki ennen muita, kuinka tärkeää on, että poliittinen järjestelmä kuuntelee myös niitä, jotka jäävät kehityksen jalkoihin. Tästä näkökulmasta hän oli demokratian terveyden vartija, joka piti huolta siitä, ettei kokonainen kansan osa jäänyt vaille ääntä. Toiset taas näkevät hänet kansan kiihottajana, miehenä, joka lietsoi katkeruutta ja jakoi kansaa, joka tarjosi yksinkertaisia vastauksia monimutkaisiin ongelmiin ja keräsi siitä itselleen valtaa. Molemmissa näkemyksissä on totuutta, ja ehkä juuri se on populismin syvin luonne. Se on samaan aikaan demokratian terveysmittari ja sen sairaus. Ääni unohdetuille ja myrkky yhteiselle keskustelulle. Katsotaanpa myös sitä koneistoa, joka liikkeen takana toimi. Olemme puhuneet johtajasta ja hänen perheestään, mutta liike oli enemmän kuin yksi perhe. Se oli verkosto uskollisia rakentajia, jotka tekivät näkymätöntä työtä joka päivä. Muistamme jo Eino Poutiaisen, puoluesihteerin, joka kiersi maaseutua mopollaan kokoamassa kannattajia kylä kylältä. Tällaisia ihmisiä oli paljon. Nimettömiä, vaatimattomia, väsymättömiä. He olivat liikkeen selkäranka. Kun Poutiainen poistui keskuudesta vuonna 1979, se oli liikkeelle merkittävä menetys. Sillä tällaiset rakentajat ovat korvaamattomia. Johtaja voi loistaa valokeilassa, mutta ilman niitä, jotka rakentavat koneistoa maan tasolla,
Mikään loisto ei muutu vaaleissa ääniksi. Ja tässä kohtaa palaan jälleen siihen kysymykseen, joka kulkee läpi koko tarinan. Liike rakentui 2 voiman varaan. Toinen oli ruohonjuuritason työ, uskolliset rakentajat, henkilökohtaiset kohtaamiset. Toinen oli johtajan oma väsymätön kiertäminen, jonka mahdollisti virka-auton ja virkakabinetin infrastruktuuri. Ilman ensimmäistä ei olisi ollut koneistoa. Ilman jälkimmäistä johtaja ei olisi voinut olla läsnä kaikkialla. Yhdessä nämä 2 voimaa loivat liikkeen, joka tuntui olevan joka paikassa yhtä aikaa, joka tavoitti ihmiset sekä kasvotusten että ruudun kautta, joka kasvoi vuosi vuodelta vastoin kaikkia ennusteita. On myös syytä pysähtyä siihen, miltä tämä kaikki näytti vallanpitäjien silmin. Heille Vennamo oli arvoitus, jota he eivät osanneet ratkaista. He yrittivät vaientaa hänet ylentämällä, mutta ylennys antoi hänelle resurssit. He yrittivät jättää hänet huomiotta, mutta hiljaisuus antoi hänelle tilaa kasvaa. He yrittivät hyökätä hänen kimppuunsa, mutta jokainen hyökkäys vahvisti hänen tarinaansa marttyyristä. Mitä tahansa he tekivät, se tuntui kääntyvän heitä itseään vastaan. Tämä on populistisen vastustajan kammottavin ominaisuus vakiintuneen vallan näkökulmasta. Häntä ei voi voittaa tavanomaisin keinoin, koska hän kääntää jokaisen aseen omaksi voimakseen. Kuvittele, miltä tuntui niistä, jotka istuivat vallan ytimessä ja katsoivat, kuinka tämä mies nousi yhä uudelleen. He olivat oppineita, kokeneita, taitavia poliitikkoja. Heillä oli rahaa, koneistoja, median tuki. Ja silti he eivät saaneet otetta miehestä, joka ajoi virka-autollaan maaseudun hiekkateitä ja puhui keittiöissä. Heidän logiikkansa ei pätenyt häneen. Heidän aseensa eivät purreet. Se oli kuin yrittäisi tarttua veteen. Mitä lujemmin puristi, sitä varmemmin se valui sormien välistä. Tässä turhautumisessa on jotakin lähes traagista, sillä se kertoo, kuinka vähän vakiintunut valta ymmärsi sitä kansaa, jota se hallitsi. Mutta olisi epärehellistä maalata Vennamosta pelkkä sankari tai pelkkä konna. Hän oli kumpaakin, eikä kumpaakaan kokonaan. Hänen sitkeytensä oli ihailtavaa, mutta hänen itsepäisyytensä hajotti hänen oman liikkeensä. Hänen kykynsä puhua kansalle oli poikkeuksellinen, mutta hän käytti sitä kykyä myös vihollisten luomiseen ja katkeruuden lietsomiseen. Hänen taistelunsa vallan keskittymistä vastaan oli oikeutettu, mutta hän itse keskitti vallan omiin käsiinsä omassa puolueessaan. Jokainen hyve kantoi mukanaan varjonsa, jokainen vahvuus heikkoutensa. Tämä ei tee hänestä huonoa ihmistä. Se tekee hänestä ihmisen, kokonaisen ja ristiriitaisen. Sellaisen, jollaisia me kaikki olemme. Mutta suuremmassa mittakaavassa, historian valokeilassa. Pohtikaamme vielä sitä perintöä, joka jäi elämään. Vennamolaisuus, se sana, joka kantaa hänen nimeään, ei kuollut hänen mukanaan eikä hänen puolueensa konkurssin myötä. Se siirtyi eteenpäin, uusiin liikkeisiin, uusille johtajille. Se osoittautui yhdeksi suomalaisen politiikan kestävimmistä virtauksista. Aina kun talous heikkenee, aina kun jokin kansanosa tuntee jäävänsä kehityksen jalkoihin, aina kun luottamus vakiintuneeseen valtaan rapautuu, vennamolaisuuden henki herää uudelleen. Sillä se ei ollut sidottu yhteen mieheen eikä yhteen puolueeseen. Se oli sidottu ikuiseen inhimilliseen kokemukseen hylätyksi tulemisesta ja kaipuuseen siitä, että joku vihdoin puhuisi puolestamme. Tässä on ehkä Vennamon tarinan syvin opetus. Liikkeet tulevat ja menevät. Puolueet nousevat ja kaatuvat. Johtajat syntyvät ja kuolevat. Mutta se tunne, jonka varaan Vennamo rakensi kaikkensa, ei katoa. Niin kauan kuin yhteiskunnassa on ihmisiä, jotka tuntevat itsensä unohdettuiksi, tulee olemaan kysyntää niille, jotka lupaavat heidät muistaa. Kysymys ei ole siitä, palaako tämä virtaus, vaan siitä,
missä muodossa se palaa ja kuka sitä seuraavan kerran johtaa. Vennamo oli vain ensimmäinen suuri nimi tässä jatkumossa. Hän ei ollut viimeinen. Ja kun ajattelemme tätä jatkumoa, kaksoispelin kysymys saa uuden ulottuvuuden. Sillä jokainen kansanliikkeen johtaja kohtaa ennen pitkää saman pulman. Kuinka rakentaa liike ilman resursseja? Kuinka haastaa järjestelmä, joka hallitsee kaikkia voimavaroja? Vennamon vastaus oli käyttää järjestelmän omia työkaluja sitä vastaan. Hän otti viran, jonka piti hiljentää hänet, ja teki siitä aseensa. Tämä oli nerokasta. Mutta se oli myös vaarallista. Sillä se hämärsi rajan kansan puolustajan ja vallan hyödyntäjän välillä. Ja juuri tuon rajan hämärtyminen on populismin ikuinen kiusaus. Se, joka taistelee hirviötä vastaan, on aina vaarassa muuttua itse hirviöksi. Pidä siis mielessä koko tämän tarinan ydin. Mies, joka julisti taistelevansa niitä vastaan, jotka elivät kansan kustannuksella, rakensi oman liikkeensä, eläen itse osittain kansan kustannuksella. Tämä ei välttämättä tee hänestä valehtelijaa. Ehkä hän todella uskoi, että hänen asiansa oikeutti keinot. Ehkä hän todella ajatteli, että vain käyttämällä järjestelmän työkaluja hän saattoi antaa unohdetuille äänen. Mutta se asettaa hänet samaan harmaaseen valoon kuin niin monet historian suuret hahmot, jotka tekivät suuria asioita keinoilla, jotka eivät kestä lähempää tarkastelua. Suuruus ja kyseenalaisuus kulkivat usein käsi kädessä. Vennamon kohdalla ne kulkivat samassa virka-autossa. Ennen kuin saatamme tarinan päätökseensä, on annettava tunnustus yhdelle asialle, jota kukaan ei voi häneltä kiistää. Olipa hänen politiikkansa kuinka kiistanalaista tahansa, hän muutti maataan. Hän pakotti vakiintuneen vallan tunnustamaan, että oli olemassa kansanosa, jota se ei ollut kuullut. Hän toi suomalaiseen politiikkaan äänen, joka ei aiemmin ollut päässyt esiin. Hän osoitti, että demokratia ei ole vain eliittien peliä, vaan että myös unohdetut voivat järjestäytyä ja vaatia osansa. Tämä on saavutus, oli sen mukana tulleet varjot kuinka tummat tahansa. Hän laajensi sitä piiriä, jonka ääni kuului politiikan saleissa. Ja se laajeneminen jäi pysyväksi, vaikka hänen oma puolueensa kaatuikin. Niin lähestymme tarinan loppua, mutta emme vielä helppoa tuomiota. Sillä Veikko Vennamo pakenee kaikkia yksinkertaisia tuomioita. Hän oli liian monimutkainen sankariksi, liian inhimillinen konnaksi, liian taitava unohdettavaksi. Hän oli mies, joka teki suuria asioita kyseenalaisin keinoin, joka puolusti kansaa eläen osin sen kustannuksella, joka taisteli yhden miehen valtaa vastaan, käyttäen itse yhden miehen valtaa. Hän oli, sanalla sanoen, kaksoispelaaja, mutta kaksoispelaaja, jonka peli muutti historiaa. Ja juuri siksi hänen tarinansa ansaitsee tulla kerrotuksi kokonaan, kaikki ne ristiriitoineen, kaikki ne varjoineen, kaikki ne suuruuksineen. On vielä yksi näkökulma, jota emme saa sivuuttaa, ennen kuin saatamme tarinan loppuunsa. Se on kysymys siitä, mitä Vennamo opetti seuraaville sukupolville vallankäytöstä. Sillä hänen uransa oli kuin oppikirja siitä, kuinka rakentaa poliittinen voima väestä. Hän ei perinnyt valmista koneistoa. Hän ei saanut tukea suurilta rahoittajilta. Hän ei nauttinut median suosiota. Kaikki, mitä hänellä oli hänen oma kykynsä puhua kansalle ja se asema, jonka valtio oli hänelle antanut luullessaan hautaavansa hänet. Näistä kahdesta ainesosasta hän loi liikkeen, joka muutti maan. Tämä on tärkeä opetus jokaiselle, joka haluaa ymmärtää, kuinka valta todella toimii. Resurssit eivät aina ole sitä, miltä ne näyttävät. Asema, joka annetaan rangaistukseksi, voi muuttua palkinnoksi. Virka, joka tarkoitetaan kahleiksi, voi tarjota vapauden. Kaikki riippuu siitä, kuka aseman saa ja kuinka taitavasti hän osaa sitä käyttää. Heikomman miehen käsissä tullineuvoksen virka olisi todella ollut poliittinen hauta. Vennamon käsissä siitä tuli komentokeskus.
Erona ei ollut virka itse, vaan se mies, joka sen sai. Ajattele, kuinka monta kertaa historiassa valta on tehnyt saman virheen. Se on yrittänyt hiljentää vastustajansa antamalla hänelle aseman, ja juuri se asema on antanut vastustajalle keinot nousta. Se on yrittänyt ostaa hiljaisuuden ja ostanut sen sijaan kapinan. Vennamon tarina on vain yksi esimerkki tästä ikuisesta kuviosta. Mutta se on poikkeuksellisen kirkas esimerkki, koska siinä mekanismi näkyy niin selvänä. Virka-auto, virkakabinetti, verovarat. Kaikki tähdättynä siihen, että mies katoaisi, ja kaikki päätyen palvelemaan hänen nousuaan. Ja tässä on lopulta se syy, miksi tämä tarina ansaitsee tulla kerrotuksi yhä uudelleen. Se ei ole vain tarina yhdestä suomalaisesta poliitikosta. Se on tarina vallan ja vastarinnan ikuisesta tanssista. Se on tarina siitä, kuinka aliarvioiminen kostautuu, kuinka oveluus voi voittaa ylivoiman, kuinka yksi sitkeä mies voi haastaa kokonaisen järjestelmän, jos hän vain osaa kääntää sen omat työkalut sitä vastaan. Ja se on tarina siitä hinnasta, jonka tällainen peli vaatii, sekä niiltä, jotka maksavat sen tietämättään, että mieheltä itseltään, joka jää loppuun asti kantamaan ristiriitojensa taakkaa. Kun siis seuraavan kerran näet kiiltävän virka-auton kaarrettavan jonkin viraston pihaan, muista tämä tarina. Muista mies, jonka piti karata tuollaisen auton mukana, mutta joka sen sijaan rakensi sen avulla liikkeen, joka eli häntä itseään pidempään. Muista, että valta ei aina ole siellä, missä se näyttää olevan, ja että ne, jotka aliarvioidaan, ovat usein vaarallisimpia. Tänään opetti Veikko Vennamo, mies, joka teki Tullihallituksen työvuoneesta kapinansa keskuksen, ja jonka kaksoispeli muutti suomalaisen politiikan suunnan pysyvästi. 70-luvun lopulla liike heräsi jälleen henkiin. Vuoden 1979 vaaleissa Suomen maaseudun puolueen eduskuntaryhmä kasvoi taas. Romahduksen jälkeen oli tullut uusi nousu, aivan kuten niin monta kertaa ennenkin. Mutta tällä kertaa johdossa tapahtui jotakin merkittävää. Veikko Vennamo, joka oli johtanut puoluetta sen perustamisesta asti, luovutti puheenjohtajuuden. Hänen seuraajakseen nousi hänen oma poikansa, Pekka Vennamo. Näin valta siirtyi perheen sisällä, isältä pojalle, ja se pilkka, jota vastustajat olivat vuosia viljelleet, sai uuden, melkein profeetallisen kaiun. Sirkka, minä ja Pekka. Nyt Pekka todella seisoi puolueen kärjessä. Mutta vaikka titteli siirtyi pojalle, isä ei kadonnut mihinkään. Veikko Vennamo jäi puolueen vahvaksi taustavaikuttajaksi, mieheksi, jonka varjo lankesi yhä jokaisen päätöksen ylle. Ja hän oli vielä yhden suuren näytöksen edessä. Vuonna 1982 hän asettui vielä kerran presidenttiehdokkaaksi. Mies, joka oli haastanut Kekkosen jo vuonna 1968, oli yhä mukana taistelussa lähes 15 vuotta myöhemmin. Hänen sitkeytensä oli uskomaton. Useimmat poliitikot palavat loppuun yhdessä vaalikampanjassa. Vennamo kävi niitä vuosikymmenestä toiseen, taipumatta, väsymättä, luovuttamatta. Ja sitten tuli se hetki, jota liike oli odottanut koko olemassaolonsa ajan. Vuoden 1983 eduskuntavaalit. Suomen maaseudun puolue koki suuren vaalivoiton. Se sai 17 kansanedustajaa, lähes saman määrän kuin huippuvuonna 70. Ja tällä kertaa tapahtui jotakin, mitä ei ollut koskaan ennen tapahtunut. Puolue pääsi hallitukseen. Ensimmäistä kertaa historiansa aikana ikuinen oppositioliike, protestin puolue, unohdetun kansan ääni, istui hallituksen pöydän ääressä, vallan ytimessä. Pysähdy tähän hetkeen, sillä se on koko tarinan käännekohta. Kuvittele Veikko Vennamo, mies, joka oli aloittanut tyhjästä, virka-auton takapenkiltä, keittiön pöytien äärestä. Hän oli nähnyt liikkeensä nousevan, hajoavan, romahtavan ja nousevan jälleen. Ja nyt, vihdoin, hänen puolueensa oli vallassa.
Tämä oli voitto, jonka kaltaista hän oli tavoitellut koko elämänsä. Mutta tässä piilee tarinamme syvin ironia, sillä juuri tämä voitto oli alku liikkeen lopulliselle kuihtumiselle. Vennamo itse ymmärsi tämän ehkä paremmin kuin kukaan. Hän ei halunnut ministeriksi. Mies, joka oli noussut hallitukseen, kieltäytyi ottamasta ministerin salkkua. Hän toimi mieluummin puolueen vahvana taustavaikuttajana. Miksi? Ehkä siksi, että hän aavisti, mitä valta tekisi liikkeelle, joka oli rakennettu vastustamisen varaan. Sillä oppositiopuolue elää kritiikistä. Se kerää voimansa siitä, että se osoittaa, mikä on vialla. Mutta kun se itse pääsee valtaan, se joutuu itse tekemään päätöksiä, joita voidaan kritisoida. Se joutuu kompromisseihin. Se joutuu pettämään osan lupauksistaan, koska hallitseminen on aina kompromissien tekemistä. Ja juuri tämä pettymys syö pohjan protestiliikkeeltä. Niin kävi Suomen maaseudun puolueellekin. Hallitukseen pääsy, joka oli näyttänyt suurimmalta voitolta, kääntyi vaalitappioiden ajaksi. Kannattajat, jotka olivat äänestäneet protestipuoluetta, eivät tunnistaneet enää omaa liikettään, kun se istui samojen herrojen kanssa saman pöydän ääressä, joita se oli ennen tuominnut. Se taika, joka oli kantanut liikettä, perustui erilaisuuteen, ulkopuolisuuteen, vastakkainasetteluun. Kun puolue muuttui osaksi vallan koneistoa, taika katosi. Unohdetun kansan puolue oli muuttunut yhdeksi vallassa olevista. Ja se oli kohtalokasta. Tässä on opetus, joka ylittää Vennamon ja hänen aikansa. Se on populismin perimmäinen paradoksi. Liike, joka rakentuu vallan vastustamisen varaan, ei voi koskaan täysin onnistua pääsemällä valtaan. Sillä joko se epäonnistuu eikä pääse valtaan, jolloin se jää marginaaliin, tai se onnistuu ja pääsee valtaan, jolloin se menettää juuri sen, mikä teki siitä erityisen. Voitto ja tappio ovat tässä asetelmassa sama asia. Vennamo, terävänä miehenä, näki tämän ansan. Mutta edes hän ei voinut estää sen sulkeutumista. Vuosien kuluessa Veikko Vennamo vetäytyi yhä kauemmas eturivistä. Hän ei enää asettunut eduskuntavaaleihin. Hän jäi kunniapuheenjohtajaksi, eläväksi muistutukseksi siitä, mistä liike oli alkanut. Mutta hänen sydämessään oli haava, joka ei koskaan parantunut. Hän koki, että häntä ei arvostettu hänen elämäntyönsä mukaisesti. Yksi hänen elämänsä loppuvaiheen suurista pettymyksistä oli se, ettei hän koskaan saanut ministerin arvonimeä, vaikka sellaista oli hänelle ehdotettu. Tuo arvonimi, joka olisi ollut tunnustus vuosikymmenten työstä, jäi saamatta. Ja mies, joka oli antanut kansalle äänen, koki itse jääneensä vaille sitä tunnustusta, jonka katsoi ansainneensa. Ajattele tuota katkeruutta. Mies, joka oli asuttanut 400 000 evakkoa. Mies, joka oli synnyttänyt suomalaisen populismin. Mies, joka oli haastanut maan mahtavimman presidentin yhä uudelleen ja uudelleen. Hän tunsi elämänsä loppupuolella, että häntä ei ollut palkittu sen mukaan, mitä hän oli tehnyt. Tässä on jotakin syvästi inhimillistä. Suurinkin taistelija kaipaa lopulta tunnustusta. Ja sen puute voi katkeroittaa jopa miehen, joka on saavuttanut enemmän kuin useimmat uskaltavat unelmoida. Mutta liikkeen kohtalo oli vielä Vennamon henkilökohtaista pettymystä karumpi. 90-luvun puoliväliin tultaessa Suomen maaseudun puolue ajautui taloudelliseen ahdinkoon. Vuonna 1995 puolue ja sen lehtiyhtiö ajautuivat vararikkoon. Konkurssi. Liike, joka oli kerran ravistellut koko maata, joka oli noussut hallitukseen asti, kaatui lopulta velkoihinsa. Tämä oli ruma loppu suurelle tarinalle. Ei jaloa kuolemaa taistelukentällä, vaan hidas vajoaminen taloudelliseen romahdukseen. Niin päättyi se puolue, jonka Veikko Vennamo oli perustanut vuonna 1959. Ja kuitenkin, juuri tästä romahduksesta nousi jotakin uutta. Sillä Suomen maaseudun puolueen raunioille perustettiin uusi puolue. Se sai nimekseen Perussuomalaiset.
Ja sitä alkoi johtaa mies, joka oli ottanut oppinsa suoraan Vennamosta. Hänen nimensä oli Timo Soini. Hän jatkoi vennamolaista politiikkaa, samaa kansaan vetoavaa, eliittiä haastavaa linjaa, jonka Vennamo oli aikoinaan luonut. Näin liekki, joka oli sytytetty keittiönpöytien ääressä virka-auton aikakaudella, ei sammunutkaan konkurssiin. Se siirtyi eteenpäin, uuteen puolueeseen, uudelle sukupolvelle. Tässä on todiste siitä, mitä Vennamo todella oli rakentanut. Hän ei ollut rakentanut vain puoluetta, joka voitiin ajaa konkurssiin. Hän oli rakentanut aatteen, ajattelutavan, poliittisen kielen, joka jäi elämään puolueiden vaihtuessa. Tästä ajattelutavasta käytetään hänen nimensä mukaan nimeä vennamolaisuus. Se tarkoittaa sitä populismin muotoa, jota Veikko Vennamo ja hänen kannattajansa edustivat. Sitä kansaan vetoavaa, herroja vastaan asettuvaa, yksinkertaisin iskulausein puhuvaa politiikkaa, joka osaa antaa äänen niille, jotka kokevat tulleensa unohdetuiksi. Tämä perintö osoittautui kestävämmäksi kuin yksikään puolue, kestävämmäksi kuin yksikään vaalivoitto, kestävämmäksi kuin mies itse. Veikko Vennamon oma matka päättyi 12. päivänä kesäkuuta vuonna 1997 Helsingissä. Hän oli täyttänyt 84 vuotta vain päivää aiemmin. Hänen pitkä, myrskyisä, ristiriitainen elämänsä oli päättynyt. Hän oli nähnyt liikkeensä nousun ja sen romahduksen. Hän oli nähnyt poikansa johtavan puoluetta. Hän oli nähnyt vanhan vihollisensa Kekkosen aikakauden päättyvän. Ja hän oli nähnyt aatteensa siirtyvän eteenpäin, vaikka hänen puolueensa oli jo kaatunut. Harva poliitikko saa elää nähdäkseen oman perintönsä koko kaaren näin selvänä. Vuonna 2010, 13 vuotta hänen poismenonsa jälkeen, hänen kunniakseen paljastettiin muistomerkki. Se pystytettiin Lapinlahdelle, lähelle asutusmuseota, juuri sinne, missä muistetaan sitä työtä, jonka Vennamo teki evakkojen asuttamisessa. On osuvaa, että muistomerkki sijaitsee juuri siellä. Sillä ennen kuin Vennamosta tuli populismin oppi-isä, ennen kuin hän haastoi presidenttejä, ennen kuin hän rakensi liikkeitä, hän oli mies, joka antoi 400 000 kodittomalle uuden alun. Tuo työ, konkreettinen ja kiistaton, jäi seisomaan silloinkin, kun kaikki poliittiset kiistat olivat aikaa sitten haalistuneet. Kun nyt katsomme taaksepäin koko tätä elämää, mitä näemme? Näemme miehen, jota on mahdotonta tiivistää yhteen sanaan. Oliko hän kansan kiihottaja vai visionääri? Oliko hän tekopyhä loinen vai ovela vapaustaistelija? Oliko hän demokratian puolustaja vai oman puolueensa yksinvaltias? Vastaus on, että hän oli kaikkea tätä yhtä aikaa. Hän oli ihminen, jonka suuruus ja vikallisuus kasvoivat samasta juuresta. Hänen itsepäisyytensä teki hänestä sekä pelottoman kapinallisen että johtajan, joka hajotti oman liikkeensä. Hänen kykynsä puhua kansalle teki hänestä sekä sen pelastajan että sen manipuloijan. Hän oli, kuten kaikki suuret historian hahmot, täynnä ristiriitoja. Ja palatkaamme vielä viimeisen kerran siihen kaksoispeliin, josta tarinamme alkoi. Siihen virka-autoon, siihen työhuoneeseen, niihin verovaroihin. Oliko se kaikki todella kaksoispeliä? Vai oliko se vain miehen tapa selviytyä järjestelmässä, joka oli rakennettu pitämään hänenlaisensa ulkona? Kekkonen luuli ylentävänsä vastustajansa pois politiikasta. Hän luuli, että arvokas virka ja virkakabinetti hiljentäisivät kapinallisen. Mutta juuri se arvokas virka-auto ja se virkahuone antoivat Vennamolle keinot kiertää Suomea ja koota kannattajiensa joukot. Hauta osoittautui linnoitukseksi. Ja se mies, jonka piti kadota, jäi historiaan voimakkaampana kuin moni niistä, jotka yrittivät hänet haudata. Tässä on tarinan opetus, joka pätee yhä tänä päivänä.
Kun valta yrittää hiljentää vastustajansa antamalla hänelle aseman, se antaa hänelle samalla resurssit. Kun valta yrittää ostaa hiljaisuuden, se voi todellisuudessa rahoittaa kapinan. Ja kun valta aliarvioi miehen, joka osaa puhua kansalle, se valmistaa itselleen vastustajan, jota se ei enää koskaan saa hiljennettyä. Veikko Vennamon koko ura oli yhtä suurta todistusta siitä, kuinka vaarallista on aliarvioida sellaista, jota luulee voittaneensa. Hän kuoli miehenä, joka oli muuttanut maansa. Ei ehkä niin kuin hän oli toivonut, ei ministerinä, ei presidenttinä, ei sen tunnustuksen kanssa, jota hän kaipasi. Mutta hän oli muuttanut sitä silti. Hän oli luonut poliittisen kielen, joka eli hänen jälkeensä. Hän oli antanut äänen niille, joilla ei sitä ollut. Ja hän oli osoittanut, että yksi sitkeä mies voi haastaa koko järjestelmän, kunhan hän vain osaa kääntää sen omat työkalut sitä vastaan. Tämä on Veikko Vennamon perintö. Ristiriitainen, kiistelty, mutta kiistämättä mahtava. Ja niin tarina, joka alkoi virka-auton ovesta kylmänä Helsingin aamuna, päättyi muistomerkkiin asutusmuseon vieressä. Matka kulki katkeruudesta voittoon, voitosta romahdukseen, romahduksesta perintöön. Veikko Vennamo, mies, jonka piti kadota, ei kadonnut. Hän jäi. Ja niin kauan kuin on olemassa ihmisiä, jotka tuntevat itsensä unohdetuiksi, tulee olemaan myös niitä, jotka muistavat sen miehen, joka ensimmäisenä antoi heille äänen, ja sen kaksoispelin, jolla hän sen teki. Valtion rahoilla, kansan nimissä, vallan omien sääntöjen sisällä, taipumatta loppuun asti. Niin päättyy tarina miehestä, jonka piti vaieta, mutta joka puhui kovempaa kuin kukaan. Miehestä, joka haudattiin virkaan ja nousi siitä liikkeen johtoon. Miehestä, jonka kaksoispeli oli yhtä aikaa hänen syntinsä ja hänen nerokkuutensa. Veikko Vennamo eli ja kuoli ristiriitana, eikä mikään yksittäinen sana riitä häntä kuvaamaan. Mutta yksi asia on varma. Häntä ei unohdettu. Aivan kuten hän ei koskaan antanut unohtaa sitä kansaa, jonka nimissä hän